Sullahan meni myöhään. Joo, se meidän uusi järjestelmä antaa aina välillä vääriä haluja. Moi, kulta. Olispa munkin työntekijät yhtä luotettavia kuin sinä. Joo, voitteko lopettaa? No ei, onks kaikki ihan kunnossa? Ei nyt varmaan halua katsoa, kun seniorit kismailee. No mut hei, onks oikeesti jotain sattunut? Violalla neljällä luota kränää. No etteikö te nyt vieläkään saanut sitä hoidettua? Hei, mä luulen, että Nella on vaan mustasukkainen siitä, että sulla on se poikaystävä. Kuka juippi se on? Ei kukaan. Milloin tuot sen näytille? En ikinä. Siitä ei tullut mitään. Niinkö? No mut sä ansaitsetkin jonkun paljon kivemman. Jonkun, joka ei sulle koskaan ilkeä. Moi. Mulla on hirveä ikävä sua. Niin mullakin sua. Onks kukaan sanonut, että sulla on kauniit silmät? Oot sä tosissas? Siis mä voisin katsella sua ikuisesti. Hyi helvetti. Kato nyt noita. Ne on sairaita. Ällättäviä lesbuja. Menisivät hoitoon. Mä en oo kasvattanut susta tollaista friikkiä. Ajattele, paljon sun äiti joutuu häpeä sua. Kulta, herää. Näet sä painajaista? Joo. Mitä siinä tapahtuu? No ei se ollut mitään ihmeellistä. Mä jäin melkein vaan autolle. Voi kulta, pitäisikö sun mennä omaan sänkyyn nukkumaan? Nukut paremmin. Hyvää yötä. Näitä.